mitäs Penno, sä tykännyt olla täällä musalinjalla? Tosi jees. Äiti mulla suosittelee, että me viettään välivuotta ja onko tykännyt tosi paljon, et 5/5. Musalinen, ihanan iloinen ja sydämellinen nuori laulunopettaja, joka tekee kenen tahansa päivästä paremman. Tässä on MGTH-bändin laulajakitaristinakin tunnettu Mikko Nikula. Mikko toimii vankan koulutuksen ja mittavan kokemuksen siivittävänä musalinen vastaavana opettajana. Hieman Luke Skywalkeria muistuttava Riku Larmala on teologian mestarimies. Hän vetää rennolla otteella PK:n eli nuorten raamattulinjan tunteja. Kertoo jotakin siitä teidän Interin matkasta. Me oltiin tosiaan maaliskuun siellä Ateenassa. Siellä Ateenassa me oltiin pakolaiskeskuksella töissä. Ja sitten huhtikuun me oltiin Istanbulissa. Set.